Tässä veljeni Toljan auto. Tällä autolla hetken päästä me lähdemme sieniretkelle. Tässä te näette tämän väärän koivun, joka sieltä pihalla, talon pihalta, pihalla, jonka ympärillä porukka odottaa. Joku lapsista on jo auton ohjaamossa ja toinen on pyrkimässä. Veljeni sai tämän auton käyttöön työnantajan luvalla. Auto oli usein meidän talon pihalla, koska muuten veljeni olisi pitänyt aamulla kävellä työpaikalle noin 3-4 kilometriä ja illalla takaisin kotiin. No, näin meidän kesken voin kertoa nyt, että auton käyttö ei suinkaan ollut ilmaista. Maksu suoritettiin siten, että työnantaja kirjoitti Toljalle ylimääräistä palkkaa, jonka rahan Tolja sitten antoi tälle direktorille käteen. Direktorilla ei ollut valtuuksia kirjoittaa itselleen lisäpalkkaa. Veljeni tässä kaupassa ei hävinnyt mitään. Päinvastoin hän sai auton käyttönsä valtion kustannuksella.